Tänään tarkastellaan Logitechin Pro-mallista TKL-pelinäppäimistöä. Logitech G Pro mekaaninen näppis on mallia TKL eli Ten Keyless. Tämä tarkoittaa sitä, että tätä numeronäppäimistöä tällä oikealla reunalla ei löydy, mikä tekee tästä näppäinmallista erittäin kapean verrattuna semmoisiin näppäimistöihin, mistä tämä numpedi eli numeronäppäimistö löytyy. Tämä on erittäin hyvä ominaisuus siinä mielessä, että jos matkustaa näppäimistön kanssa, vaikka laittaa reppuun, niin se sopii sinne paljon paremmin. Ja myös se tekee tästä erittäin hyvän matkanäppiksen on se, että siitä saa tämän USB-johdon irti. Eli enää ei tarvitse pelätä sitä, että tämä johdon tyvi vääntyisi ja menisi sieltä sitten rikki matkustamisen aikana. Mutta tämä numeronäppäimen puuttuminen on itselleni aika huono asia, nimittäin tykkään käyttää tätä numeronäppäimistöä aika lailla. Olen yrittäjä ja numeroiden kanssa tulee työskenneltyä päivittäin ja olen huomannut, että numeroiden näppäileminen tällä numeronäppäimistön avulla on paljon nopeampaa ja tehokkaampaa, jotenka itse jään kaipaamaan tätä numeronäppäimistöä. Näppäimistöstä löytyy RGB-valot, jotka on ohjelmoitavissa tämän Logitech G-Hubin kautta. Vaihtoehtoja eri väreille ja eri tämmöisille animaatioille löytyy erittäin paljon. G-Hubin kautta pystyy tekemään myös makroja ja muita muokkauksia näppäimistöön. Sisäisen muistin avulla tämä näppäimistö muistaa nämä muutokset, mitä G-Hubin kautta on tehty, että jos vaikka viet näppäimistön semmoiseen tietokoneeseen, missä tätä G-Hubia ei löydy, niin se muistaa kaikki nämä valot ja makrot mentäessä vaikka esimerkiksi laneille semmoisiin non-bioc-turnauksiin. Ja Logitech G Pro näppäimistöhän on mekaaninen näppäimistö, ja tästä löytyy GX-klikimalliset kytkimet. Kuten tämä kytkimen nime antaa ilmi, eli tämä on tämmöinen klikkaava kytkin, eli siinä on tämmöinen ääni-feedback myös siitä, että sitä näppäintä painaa. Omaan korvaan hieman liian äänekkäitä, ja joissain tilanteissa se voi olla häiritseväkin elementti, varsinkin jos on semmoisessa työhuoneessa, missä on useampia muitakin henkilöitä, niin tämä näppäinääni voi olla hieman häiritsevä elementti. Ja myöskin, että jos vaikka striimaat, niin riippuen hieman mikrofonin herkkyydestä, että ottaako se myös näitä näppäimistön klikkausääniä mukaan ääniraidalle. Lisäksi näppäintä joutuu hieman nostamaan ylös, että tämä klikkausefekti taas uudelleen aktivoituu, jotenka joka painallusta ei välttämättä tule sitten tämä klikkausfeedback mukaan, jos se nosto ei ole sen näppäimen kohdalla tarpeeksi korkealla. En ole itse ainakaan havainnut tätä häiritseväksi asiaksi pelatessa tai työnteon ohella, mutta se on hyvä pitää mielessä. Ja jos tosiaan on laittaa vielä muutamia kymppejä lisää, niin tästä G Prosta löytyy myös X-malli, missä on vaihdettavat kytkimet. Ja täältä löytyy sitten myös vähän hiljaisempiakin vaihtoehtoja tämän GX-klikin lisäksi. Näppäimistön tukijaloista löytyy myös 3 eri kulmaa. Niistä on sitten hyvä valita itselleen sopiva asento. Yhteenvetona Logitech G Pro mekaaninen näppäimistö on erittäin laadukas ja kestävä, varsinkin sen metallirunkonsa avulla, eli erittäin hyvä teille, ketkä matkustaa näppäimistöjen kanssa. Itseäni jäi hieman harmittamaan se numeronäppäimistön puuttuminen, mutta jos ette itse käytä numeronäppäimistöä, niin tämmöinen TKL-mallinen näppäimistö voisi olla hyvä valinta teille.